Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaista ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. En tiedä teistä, mutta mä ainakin oon väsynyt siihen, että vihreät puoluejohtonsa äänellä saa mellastaa politiikassa kenenkään puuttumatta siihen ilmiselvään populismiin ja kaksinaismoraaliin, jotka on muodostuneet vihreän politiikan tärkeimmäksi työkaluksi Ville Niinistön puheenjohtajakaudella. Todellisuudessa vihreät ei ole mikään tulevaisuuteen katsova liberaali ympäristö- ja tiedepuolue, jollaisena puoluekoneistossa sen haluaa esittää, vaan vasemmistopopulistinen herätysliike ja maltillisimmillaankin vaan arvoliberaali sosialistipuolue, aivan kuten Vasemmistoliittokin. Sopii vaikka tarkastaa vaalidatasta tehdyt arvokartta-analyysit, PJ-hokkaiden arvot sekä vihreät tehdä häpeilemättömät vasemmistosympatian. Siksi mä pidän termiä vihervasemmisto tarpeettomana, kun sana vasemmisto ajaa tismalleen sama asia. Reilu viikko sitten vihreiden puheenjohtaja ja ykkösdemagogi Ville Niinistö avautui Facebook-sivullaan kokoomuksesta ja väitti kokoomuksen toimivan koulukiusaajan tavoin tuodessaan esille vihreiden populismia. Niinistön ruikutus kiusaamisesta ja leimaamisesta saa ne aikaan naurunpyrskäyksiä kenessä tahansa, joka seuraa vihreiden kärkipoliitikkojen julkisia esiintymisiä säännöllisesti. Esimerkiksi Niinistön omissa Facebook-päivityksissä yritetään säännönmukaisesti maalata hallituksesta mahdollisimman huonoa ja epäinhimillistä kuvaa toinen toistaan mielikuvituksellisimmilla adjektiiveilla ja tunteisiin vetoavalla hutulla. Substanssista 5. Tällä kertaa Niinistö vetosi yhteen opposition lempiaiheesta koulutusleikkauksiin, vaikka Niinistö itse on ollut edellisessä hallituksessa leikkaamassa koulutuksesta tätäkin hallitusta enemmän. Kunnon populistiretoriikan mukaisesti vihreiden suorittamat leikkaukset on kipeitä, mutta tarpeellisia talouden sopeutustoimia siinä, missä muiden suorittamana leikkaukset on lyhytnäköistä kuristamispolitiikkaa. Samanlainen farssi nähtiin, kun pääministeri Sipilä vieraili Terrafamen fiaskokaivoksella ja antoi haastattelun Terrafamen vierailijavaatteessa. Tuolloin Niinistö väitti ministerin tehneen mainosvideon tappiolliselle kaivoshankkeelle samalla, kun hallitus leikkaa koulutuksesta ja pienituloisilta. Oli Villeltä päässyt unohtua, että hän itse oli vastaavassa tilanteessa vain paria vuotta aikaisemmin. Jokaiselle työssään työmaa-olosuhteissa säännöllisesti vierailevalle on aivan selvää, että isännät lainaa vierailijoille työmaalla tarvittavat suojavarusteet ja vaatteet. Vielä vuoden 2015 eduskuntavaalien jälkeen hallitustunnusteluiden aikaan Niinistö sanoi, että kaikkien puolueiden kanssa pitää pystyä keskustelemaan ja yritti nuolla Sipilän vakoista ylistämällä muun muassa kepu-energiastrategiaa, perusturvatavoitteita ja yhteistyötä maakunnissa. Kun vihreät ei mahtuneetkaan kylmäävää, pelottavaa ja ihmisoikeuksia polkevaa leikkauspolitiikkaa tekevää hallitukseen, niin muuttui mielipide kepulaisesta ja avoimesta keskustelusta, kuten vihreiden oppositiovuodet on meille osoittaneet. Eduskuntavaalien alla Niinistö myös jalomielisesti vaati, että ei lähdetä leimaamaan puolueiden kannattajia ennakkoluulojen perusteella. Vaan eipä ollut Niinistö huolissaan leimaamisesta ainakaan silloin, kun vihreiden äänen kannattaja Vihreä Lanka julkaisi jutun Tino Singistä, joka lähti kunnallisvaaleihin tavoitteenaan potkia natsit pois vallasta. Eikä tietysti niinä lukemattomina kertoina, kun puoluetoverissa on leimanneet hallitusta milloin äärioikeistolaiseksi, milloin suuryritysten käsikassaraksi, epäinhimilliseksi ja mitä muuta laitavasemmistolaisilta nyt on totuttu aina sisällissään kynnykseltä asti kuulemaan. Inhimilliset ja humaanit vihreät arvot loisti poissaolollaan myös MTV viimeisessä kuntavaalitentissä, jossa Niinistö populistisesti väitti sote-esityksen motiivin olevan se, että kokoomuksen puheenjohtajan Petteri Orpon kavereiden lompakoihin saataisiin kaadettua lisää rahaa. Hallitus on kokoomuksen vaatimuksesta myymässä meidän koko sosiaaliterveyshuollon niin kuin tuottamisvastuun markkinoille niin, että ne isot kansainväliset firmat pääsee hallitsemaan niitä markkinoita. Koko julkinen sektori, sen palvelut, kaikki nämä 200 000 työntekijää, jotka siellä on töissä, laitetaan hirveeseen sotkuun vaan sen takia, että te haluatte markkinallistaa nämä niille Petterin, kimalaisten ja mehiläisten kavereille. Tämä ei millään tavalla erotu siitä riistoporvari suurpääomalässytyksestä, jota änkyrävasemmistolta on kuultu jo vuosikymmeniä, eikä myöskään Timo Soini herravihaisesta populistisesta retoriikasta.
Tulipa samassa tentissä myös puhe afganistanilaisten turvapaikanhakijoiden palautuksista, jonka tiimoilta eritoten vihreiden kärkipoliitikot levitti sosiaalisessa mediassa vahvistamatonta toisen käden tietoa palautuslennoilla olleista lapsista sekä raskaana olevista naisista. Näistä on kaikista oikeuden päätös ja poliisi tekee työtään ja ei me päästä mihkään laki tässä maailmassa. Noudattaa. Tässä oli ollut virhe, toimeenpano keskeytettiin. Annetaan puhua loppuun, Soini. Ville, sinä levitit tietoa, joka ei pitänyt paikkaansa. Piti paikkaansa. Häntä oltiin karkottamassa. Hänellä oli paikka maanantaina koneeseen. No, ja hän sä pyysit anteeksi, nyt mutta faktisesti siellä koneessa näitä ihmisiä joo, ei ole. Niin, annetaan vielä Soinin puhua loppuun. Ville Niinistö, Ozan Yanar, Touko Aalto, Emma Kari ja niin monet muut hyppäs hypejunaan, kun taas kerran oli mahdollisuus naukua hallituksen kylmäävästä epäinhimillisyydestä. Touko Aalto jopa kannusti ihmisiä kansalaistottelemattomuuteen, lainvoimaisen palautuspäätöksen vastustamiseksi. Jos vaikkapa perussuomalaiset kannustas ihmisiä vastustaan poliisia, jauhettaisi natseista, äärioikeistosta ja vallan kolmijako-opista vasemmistopoliitikkojen toimesta viikkotolokulla. Toki tottuus palautuslennosta tuli sittemmin julki, mutta sen tiimoilta some pöhinä oli näiden sankareiden toimesta hieman vaisumpaa, eikä haastatteluihinkaan oikein ollut entistä intoa. Laupeiden tuulet kuitenkin puhalsi taas kaksi päivää kunnallisvaalien jälkeen, kun Niinistö julisti Twitterissä, kuinka vihreät ei aseta ihmisiä vastakkain. Tuo toteamus olisi jo sinällä ollut varsin hupansa, mutta lisämaustetta se sai jo samana iltana Niinistön julistaessa inhimillisen vihreän puolueen haastavan kovien arvojen kokoomuksen. Huisia on myös se, että Niinistöllä on otsa sanoa somekohuja vastenmielisiksi, vaikka on itse ollut pääagitaattorina rakentamassa useampaakin moista. Palautuslentojen lisäksi voidaan ottaa esimerkiksi vaikka taanonen Alexander Stubbin nolokompurointi prosenttien kanssa, josta Niinistö pilkkasi ja vittuili somessa päivätolokulla ja loppujen lopuksi päätyi tekemään asiasta välikysymyksen vasemmistoliiton kanssa. Melkeinpä koko vihreiden ykkösketju toimii aivan näiden samojen periaatteiden mukaan. Sopii käydä tarkistamassa sosiaalisesta mediasta. Esimerkin vuoksi tässä vielä Emma Karin tyylinäytteitä siitä, miten monimutkaiset ongelmat selvitetään tunteisiin vetoavilla yksinkertaistuksilla ja demagogisella lässytyksellä. Me olemme odottaneet ja me olemme hyväksyneet sen, että meidän oikeutemme voi toteutua vasta sen jälkeen, kun enemmistö on sen takana. Nyt on niin. Nyt on teidän vuoronne väistyä. Hävetkää. Siinä vaiheessa, kun Suomen hallituksen asennetta ihmisoikeuksiin ja ihmisarvoihin on punnittu, hallitus on vastannut siihen tuomalla eduskuntaan esitys toisensa jälkeen lakeja, joilla rajoitetaan ihmisten oikeutta päästä turvaan ja saada suojaa sodan jaloista. Että me voitte vahittaa vahattua, että voidaan tehdä oikeudenmukaista, tasa-arvosta, inhimillistä ja kestävää politiikkaa. Flydelinge. Täällä on naisia, täällä on lapsia, täällä on tavallisia ihmisiä. Kyseessähän ei ole muu kuin tarkoin laskelmoitu B-luokan herätyssarna huolestuneine otsaryppyineen ja hyppivine kulmakarvoineen ja kenossa olevine päineen ja ylidramaattisine intonaatioineen. Johdonmukaista sisältöä näissä jutuissa ei tarvitse ollakaan, kunhan evankelista toistelee näytelmään kuuluvia avainsanoja, jotka kuullessaan seurakunta tietää itkeä, nauraa ja sätkiä lattialla vaahtosuupillista roiskua. Toki vihreissä on Osmo Soininvaaran, Lilja Tammisen, Atte Harjanteen ja Emil Sillanpään kaltaisia yhteistyökykyisiä pragmaatikkoja sekä Antero Vartian kaltaisia markkinaliberaaleja. Ja jos teitä on kuulolla, niin moniko teistäkään rehellisesti sanottuna uskaltaisi lyödä rahansa muun vaihtoehon puolesta kuin että tulevassa vihreiden puoluekokouksessa teidät ajetaan taas marginaaliin ja niinistöläinen hurmosliike nostaa puheenjohtajaksi laitavasemmistolaisen Emma Karin tai jonkun muun politiikkaa Jouko Turkan näytelmänä pitävän suurten tunteiden tulukin. Ainakaan taannoinen puoluevaltuuston keskuudessa tehty kysely ja Outi Alanko-Kahiluodon avautuminen niinistöläisten sisäpiirijunttauksesta ei anna syytä olettaa muuta. Siinä sitä taas ihmetellään vuosikausia, kun puoluejohtonne räkyttää suuvaahossa
ja vastustaa markkinataloutta, samalla kun se ei pysty vastaamaan tärkeisiin kysymyksiin muun muassa velkaantumisen taittamisesta, kansantalouden tasapainottamisesta ja työmarkkinoiden reformoinnista, kun korkeintaan huutamalla Vasemmistoliiton kanssa kilpaa sitä samaa vanhaa virttä äärioikeistolaisista velkaelvytyksestä ja leikkausten lopettamisesta. Populisteille yhteistä on se, että ne nostaa itsensä jalustalle julistaa edustavansa kaikkea hyvää samalla epäinhimillistä ja muut. Myös niinistöläisten vihreiden propaganda yrittää vedota ihmisten tunteisiin hokemalla mantra-omaisesti avainsanoja kuten inhimillisyys ja ihmisarvo, samalla maalaten muista kuvaa noitte asioiden vastustajina. Kylkiäiseksi luvataan tietenkin kaikkea kivaa kaikille, kertomatta miten utopia rahoitetaan tai välittämättä siitä, että jokainen velkaeuro on pois niiltä nuorilta, joista mukaan ollaan niin huolissaan. Vihreät on yksiselitteisesti Niinistön johtamina profiloituneet vasemmistopopulistiseksi sosialistipuolueeksi, suomalaisen politiikan herätysliikkeeksi. Sen sanominen ei ole kiusaamista, vaan tosiasia ääneen toteamista. Toivottavasti asiantila saadaan vihreiden puoluekokouksessa kuitenkin muutos, mutta enpä jää piättelee hengitystä. Sain kissi houkuteltua saunan lautettajalta pois. Joka tapauksessa, jos tää video resonoi jollain tavalla, niin muista painaa peukkua ylös tai alas. Muista tilata tää YouTube-kanava, muista jakaa sosiaalisessa mediassa ja tuu vaikka jatkaa juttelua Facebookissa. Ei muuta kuin ensi kertaan. Se on moro. Mediocre!